laulamme lauluja, joita ei ole aikoihin enää laulettu. Yleensä viestivielekäs laulamme näitä vanhempia lauluja. Seuraava laulu on, joka minunkin on koskettanut nuoruudessani. Olin 9-vuotias. Seinäjoen keskuskentällä tai Marttilakoulun kentällä oli teltta pystyssä ja siellä romaaniveljet lauluivat seuraavan laulun, miksi maailman merellä kuljet. Oli vuosi muistaakseni 65. Miksi maailman merellä kuljet? Se me haluamme laulaa teille. Jeesus voi pelastaa luopionkin ja armosta.